minä tästä vielä nousen. Tiedät itse varsin hyvin, ettet koskaan tee sitä. Olet juoppo kertakaikkisesti, etkä pysty irtoamaan alkoholista. Ja tiedät senkin miksi. Koska elämäsi on se liian kauheaa. Sinä et kestäisi sitä. Tarvitset alkoholia, muuten et jaksa elää. Sillä totta. Ei minun elämäni enää ole kauheata, kun lopetan alkoholin käytön. Alan kirjoittaa ja elää niin kuin tavallista elämää, niin kuin muutkin ihmiset. Kirjoittaa et ala koskaan, koska sinulla ei ole mitään sanottavaa. Siksi sinä et kirjoita, koska et tiedä mitä kirjoittaisi. Etkä sinä pysty elämään tavallisen ihmisen tapaan. Miksi en pysty? Minulla on vaimo ja lapsia ja varma työpaikka. Miksi en pysty? Koska olet pelkuri, joka ei koskaan ole uskaltanut katsoa elämäänsä silmiin. Joka ei koskaan ole pystynyt tunnustamaan itselleen, että on pieni pelkuri raukka. Pieni äidetön ressukka, joka ei ole koskaan päässyt poikavuosiaan pidemmälle. Voidaan kaikki vielä korjautua. Millä tavalla? Lukemattomia kertoja olet noussut yrittämään, mutta yhtä monta kertaa olet epäonnistunut. Mistä nyt enää otat sen voiman, kun olet siinä pisteessä kuin olet? Missä pisteessä sitten olen? Olet juoppo, joka on epäonnistunut avioliitossaan, aviomiehen ja lastensa isänä. Ja ennen kaikkea olet ihminen, joka ei ole tahtonut rakastaa. Siinä on sinulle alaston totuus. Ole hyvä ja katso sitä silmi, jos voi. Sano sitten minulle, paljonko on voimia jäljellä. Hyvä on. Minä katson sitä silmiin. No, paljonko on voimia jäljellä? Ei yhtään. Niin juuri. Ei yhtään voimia, koska ei ole mitään syytä elää. Ei todellista, eikä harhakuvaa. Harhakuvia ei enää ole. Olet vihdoinkin riisunut itsesi paljaaksi, mutta samalla olet myös ajanut itsesi loppuun. Ja sen sitä hyvin tiedät. Tiedät, et koskaan enää astu tuon sillan yli, tuohon taloon, noiden ihmisten pariin. Olet lopussa, Victor Sundvall. Lopullisesti lopussa, viimeisen kerran. Nyt olet siinä pisteessä, mihin kerran lopetit. Silloin, kun nuoruuden rakastettusi hylkäsi sinut. Ja sisimmässäsi sinä tiedät, miksi hän sinut hylkäsi. Koska et tahtonut avata itseäsi rakkaudelle. Kieltäydyit rakastamasta. Kielsit silloin elämän ensimmäisen kerran. Ja nyt kiellät sen viimein.